Uhrattavaksi menemme iso lapsi Ismas lähikuvassa. Sen alla lähetekirja Distance, joka alkaa. Distance, pidä huoli Ismaksesta. Hän on niin kyllä. Viimeinen tarkistus, että osoite on varmasti oikein. Eiku oikein. Ja Ismas saadaan vietyä perille asti. Nyt alamme olla perillä. Matkan loppuosa sisältää enää kävelyä. Osoitteet ynnä muut täsmäävät. Talon on pakko olla oikea. Löydetty oikea. Postiluukku todistaa onneksi ja sen laidan. Nyt vaan odotetaan yötä, jolloin tehtävän kriittinen vaihe voidaan aloittaa. Distancen talon katto soveltuu välttämättömäksi tukikohdaksi. Tiellä olevaa keltaista autoa luultiin aluksi viholliseksi, mutta poistuu myöhemmin paikalta ilman konflikteja. Periaatekuva Distancen talon katolla. Tässä kuvassa alkaa ilta jo hämärtyä. Alhaalla kaksi marttyyritehtävän suorittajaa tulossa takaisin Kontulan ostoskeskuksesta, jossa käyvät haukkaamassa iltapalaa. Siinä se nyt on. Ismas on jätetty uhrausta odottamaan Distancen oven taakse. Toivottavasti kaikki sujuu tästäkin edespäin hyvin. Kaikki muistavat kesäkuu 1996 Suomessa erittäin sateessa. Tämä ei ollut poikkeusta aivan. Oli pakko hakeutua turvaan sisätiloihin. Myöhempi arvio on, että turvapaikkamme oli mainio marttyyrimatkan vaaraa ajatellen. Yöllä oli pakko lähteä hakemaan lisäjoukkoa avuksi. Ja tehtävä näytti tässä vaiheessa toivottomalta. DJ Isopropanooli asui sangen lähellä, joten lähdimme taivaltamaan sinne päin avun toivossa. Hän ei kuitenkaan ollut paikalla, kuten yöllä kello 2 salamavalolla hänen ikkunastaan otettu kuvaan toi ilmi. Onneksi ilman lisäapuakin pärjättiin. Sateen kasteltua kaikki vaatteemme oli pakko lämmitellä nuotion ääressä lämpimispaikassa. Yö oli pitkä, kylmä ja sateinen. Aamuyöstä oli pakko nukkua hetki, sillä edellisen päivän tehtävän onnistuneen suorittamisen vaatima kävely alkoi rasittaa jalkoja.